Hei, tässä videossa näytän, miten lisätään UTP-tietoa melontareiteistä. Ja sitten tuossa videon lopuksi niin vielä pieni osuus siitä, että miten lisätään tietoja, mitä tietoja otetaan tuosta melontakeskuksesta, semmoinen pieni erillinen kohde siinä. Mutta nyt oletetaan, että käyttäjällä on tosiaan käyttöoikeudet tähän melontareitteihin omiin UTP-kohteisiin, että on kirjoitettu sisään ja menty tänne ulkoilutietopalvelu välilehdelle, joka täällä tulee sitten ne UTP-käyttäjille näkyviin. No ensimmäisenä me tietysti nähdään tässä, että tässä on reitin nimi. Ja seuraavaksi tulee yleiskuvauskenttä. Ja nämä muutamat kentät on ihan samannäköisiä sitten kuin esimerkiksi retkeilyn ja ulkoilun kohteessa. Tietysti lajista riippuen näitä esimerkiksi melonnassa on sitten ihan omia melontakohtaisia tietokenttiä, mutta mennään niihin tässä tämän esityksen kuluessa. Mutta yleiskuvaus, eli tämmöinen muutaman lauseen esittely melontareitistä ja sen erityispiirteistä kirjoitetaan tähän. Tämähän tulee sitten sinne luontoon palvelun näkyviin siinä kohdeesittelyssä niin kuin siinä ensimmäisenä kohdetiedoista. No sitten kohdekuvaus. Tässä voidaan antaa sitten tarkempi reitin eri vaiheiden kuvaus, missä sitten on kuljettavuudesta, nähtävyyksistä, taukopaikoista ja palveluista esimerkiksi. Voidaan kertoa tässä, ja nämä vaiheet kannattaa erottaa omiksi kappaleiksi. Ne tulee sitten näkyviin sinne ulkoilutietopalveluun sellaisena kätevän näköisinä ja luettavina kappaleina. No seuraava kohta on sitten kohokohdat. Eli tähän voi syyttää noin 2–6 tästä kohteen erityispiirrettä, jotka täydentää tätä yleiskuvausta. Ja tässä on semmoisia hyviä juttuja, mitä sieltä reitin varrelta voi sitten niin kuin meloja löytää. Ja se sitten herättää melojen kiinnostuksen, että tuollahan voisi poiketa ja tuommoista voisi nähdä ja näin poispäin. Ja kohokohdat syötetään täältä pluspainikkeen takaa, lisätään aina yksi kohokohta kerrallaan. Muistetaan käyttää isoa alkukirjainta. Ja sitten kun se on tuonne laitettu, niin sitten OK, ja sinne tulee sitten se lista näkyviin, mitä ne kohokohdat on. Melontakohteen tyyppi, eli melontakohdereitti, voidaan tässä sitten määrittää, minkälainen se on. Eli kun se avovettä, no tämähän on lähinnä järviä, koskee ja voi olla myös meriä. Ja sitten joki, koski, suojaisa, paikat on täällä myös valittavissa. No, aktiviteetti, valitse soveltuvat melontatavat voi olla koskimelonta ja retkimelonta. Nämä voi valita vaikka molemmat täältä, jos haluaa, kuten myös täältä edeltä, eli kaikki ne vaihtoehdot, jotka koskevat tätä kyseistä reittiä. No sitten arvioitu kulkuaika, minimi- ja maksimiaika. Ja yksikkö on sitten minuuttia, tuntia tai päivää, että jos on semmoisia kymmenien tai satojen kilometrien melontareittejä, niin sitten tuo tietysti loogisesti on tuo kulkuaika, niin lasketaan päivissä. No kulkusuunta voidaan valita täällä, onko se myötäpäivään vai vastapäivään. Ja tämä koskee lähinnä ympyrämäisiä reittejä, mutta käyttäjällä on sitten UTP-tiedon syöttäjällä on sitten mahdollisuus myös määrittää tätä reittigeometriaa napsauttamalla hiirellä, että kumpaan suuntaan se reitti kulkee. Sinne tulee semmoinen nuolenpääkuvitus sitten sille reitin osalle. Ja kun napsauttaa reittiä sitten vielä kolmannen kerran, niin sitten myös nähdään, että jos sille ei ole kulkusuuntaa määritetty, niin sille ei sitten ole kulkusuuntaa, että sen voi meloa kumpaan suuntaan tahansa. No, reitin arvioitu haastavuus voi olla keskivaikea, helppo tai vaativa. Ja ominaisuudet voidaan sitten lisätä tähän, että mitkä liittyy tähän reittiin. Että tänne on tällaiset valinnat olemassa kuin hyvä kalapaikka, hyvät maisemat, sisältää kantoosuuksia tai sisältää sulkuja ja kanavia. Eli tästäkin voi ottaa sitten niin monta vaihtoehtoa kuin haluaa ja tarpeen on. Sitten saapuminen, vapaa kenttä. Voidaan määrittää tähän, että miten sinne eri kulkumuodolla päästään sinne melontareitin melontakohteen luokse. Tähän voidaan kirjoittaa pysäköintialueet ja niiden osoite. Ja sitten, että onko sinne mahdollisesti joukkoliikenneyhteyksiä, millä konstilla sinne päästään, jos ei omalla autolla tai ylipäänsä henkilöautolla sinne aio tulla. Hyvä tietää. Tässä on asioita, joista
Vesillä liikkuja on hyvä tietää esimerkiksi matkapuhelimen kuuluvuuden katvealueet. Ihan turvallisuusseikkoja on tähän näitä syötettäviä asioita, mitä kannattaa laittaa. Parantaa tosiaan melojen turvallisuutta ja sitten myös sitä melontakokemusta. No, luvat, säännöt ja ohjeet on tässä liikkumis- tai toimintaohjeet, joiden avulla siellä voidaan ohjata sitä melojen toimintaa. Ja myös voidaan kertoa myös mahdollisista liikkumis- tai toimintarajoituksista. No, turvallisuuskentässä voidaan sitten lisätä reitin turvallisuuden liittyvää tietoa ja voidaan kuvailla sen reitin vaativuutta ja suositeltavaa osaamistasoa tai kalustoa, jota sille reitille tullaan tarvitsemaan ja suositellaan oltavaksi mukana. No, esteettömyystieto voidaan kirjoittaa tähän, jos se on olennaista tämän reitin käyttämisen kannalta. Ja sitten yhteystiedot kohdassa pluspainikkeen takaa voidaan lisätä yhteystietoja. Eli tässä liitteessä näkyy, että minkälaisia rooleja tällä tiedonsyöttäjällä voi olla. Jokainen näistä voidaan valita niin kuin yksin, tai sitten jos henkilö toimii useassa eri roolissa, niin ne voidaan tähän laittaa sitten valita myös kaikki vaikka yhdellä kertaa. Ja sitten kirjoitetaan organisaation nimi, missä organisaatiossa tiedonsyöttäjä toimii, ja nämä muut vastaavat tiedot sitten tänne. Ja verkkosivun osoitekin kannattaa merkitä sitten sillä tavalla, että siinä näkyy se koko verkkotunniste, eli HTTP tai HTTPS, mikä siinä alussa kuuluu olla. Ja se näkyy sitten lopulta oikein siellä. Pitää sitten muistaa, että niin kun jokainen yhteystieto lisätään sitten omana tietonaan, että tänne ei kirjoiteta sitten peräkkäin niitä osoitteita tai puhelinnumeroita. Eli aina yksi yhteystieto kerrallaan. No, lisätietoa kohteesta saatavilla. Tähän voidaan laittaa sitten linkki ulkoiselle verkkosivustolle. Valokuvat lisätään kanssa pluspainikkeen takaa. Ja täältä valitaan tiedosto. Se on semmoinen tiedosto, mikä on omalla kiintolevyllä tai jollakin verkkolevyllä. Ei ole sellainen video- tai kuvalinkki, verkkolinkki, eikä sitten sellainen, että mikä löytyy jostain muualta verkosta, mihin käyttäjällä ei ole silloin päässyt. Kuvateksti. Kirjoitetaan semmoinen lyhyt kuvaileva teksti siitä tietysti siitä kuvassa esitettävistä asioista. Ja alt-teksti on sellainen, joka auttaa sitten näkövammaisia, kun ruudunlukija pystyy kertomaan ääneen se, mitä siinä kuvassa näkyy, mitä siinä on. Ja sitten pluspainikkeen takaa löytyy myös videolinkki. Voidaan tänne laittaa. Ja tässä on nimenomaan sitten se verkkolinkki siellä, mistä se video löytyy. Ja muistutan tietysti tässä vaiheessa, että käyttäjällä pitää olla oikeus lisätä se video ihan samalla tavalla kuin valokuvissa, että käyttäjällä täytyy olla käyttöoikeus tai oikeudet lisätä se kuva sinne. Ja kuvauskenttään kirjoitetaan sitten lyhyt kuvaus myös tuosta videosta. Ja sitten kannattaa tallentaa hyvin säännöllisesti, että kun on vähän enemmän tehty tänne lisätty sisältöä, niin tallennetaan aina silloin se tieto, että se ei mene hukkaan. Jos käy nyt jotakin, että vaikka unohtaa sen tallentamisen ja poistuu päätteeltä, niin ei tarvitse aloittaa sitä tallentamista uudestaan. Voitaisiin vielä katsoa sitten tarkemmin reittigeometrian kulkusuuntaa, eli mihinkä suuntaan se melontareitti kulkee. Eli nyt meillä kun on tuo reittiosa valittuna tuossa, niin mennään tänne valitse työkalu valikkoon 3 pisteen taakse, niin sitten nähdään täällä, että tänne on ilmestynyt tämmöinen toiminto kuin määritä kulkusuunta. Eli tällä voidaan sitten määrittää se kulkusuunta, mikä tuossa melontareitissä tai melontareitin osuudella on. Valitaan työkalu ja mennään tänne reitin osalle ja napsautetaan sitä. Ensimmäisellä kerralla se näyttää tänne suuntaan menevän. Ja kun napsautetaan toisen kerran, niin voidaan vaihtaa kulkusuuntaa. Ja sitten jos napsautetaan 3. kerta, niin se tarkoittaa sitä, että tämän reitin voi kulkea kumpaan suuntaan tahansa. Ja sen jälkeen sitten, kun se on halutunlainen se reittigeometria, eli voidaan niin kuin reitti osittain käydä tämä reitti läpi. Monestihan nämä reitit on tehty osissa, eli ne kannattaa silloin, jos on tarpeen, niin merkitä aina reitti osittain ne kulkusuunnat. Eli se riippuu ihan siitä, että kuinka monesta osasta tämä reitti koostuu, niin se voi vaikuttaa siihen työn määrään. Mutta sitten kun kaikki on kunnossa ja halutaan tallentaa, niin sitten valitaan vaan täältä tallentaa. Se
kulusuuntatieto jää sitten tuonne järjestelmään talteen. Ja sitten vielä tämmöinen erilliskohde, eli melontakeskuksia, jos on olemassa. No, tällä hetkellä LIPAS-palvelussa taitaa olla tasan 1, mutta jos sellaisia on ja halutaan lisätä, niin sitten tällä ulkoilutietopalvelun välineellä, kun on menty sinne kohteelle, niin nähdään, että mitä tietoja täältä voidaan siitä melontakeskuksesta antaa. Täällä ei paljon näitä ole, mutta tällaisia on toivottu. Eli tällä voidaan valita nämä kohteet sitten joko yksittäin tai kaikki, mitkä koskee sitä kohdetta. Ja sitten tietysti tallennetaan ne tiedot siitä. No, käyttäjä, jos ei halua ulkoilutietopalvelun välilehdellä lisätä niitä tietoja, niin myös niitä täältä lisätiedot välilehdeltä löytyy. Ja nämä vastaavat tiedot on sitten tosiaan täällä ulkoilutietopalvelun puolella. Eli tällainen on tämä yksittäinen melontakeskuksen UTP-kohde.